Tämä on Radio Helsingin aamut, Suomen aikuisille suunnattuin viihteellinen kaupunkilainen aamuohjelma. Studiossa Arto Laura, leikkikoira Fritz sekä aamun vieras. Kyllä, toimittaja Ina Mikkola on saapunut studioon liittyen uutuussarjaan, joka starttaa tuossa muutaman viikon kuluttua Subilla. Sarjan nimi on Ina Sydän Porno ja sitä kuvataan muun muassa adjektiiveillä informatiivinen, viihdyttävä, ajatuksia herättävä ja vallankumouksellinen. Tervetuloa vieraksemme, Ina Mikkola. Kiitos, kiitos. Hei, Ina Sydän Porno, nyt sukelletaan tähän maailmaan. Millaista sarjaa halusit lähteä tekemään tai millaista et, mitä halusit välttää? Lähdetään siitä kulmasta. Joo, no toisaalta nuo adjektiivit kuvasivat aika hyvin, eli mä halusin lähteä tekemään sarjaa, joka on sellainen suora ja nimenomaan älykäs, informatiivinen, menee niin kuin syviin vesiin, näyttää myös asioita ja sellaisia, mitä ainakaan niin kuin Suomen TV:ssä on ennen nähty niin kuin suomalaisen ihmisen tekemänä. Ja sitten totta kai myös viihdyttävät. Mun mielestä mä aina haluan tehdä sellaista sisältöä, mikä samaan aikaan, kun sun mieli räjähtää infosta ja tavallaan uusista ajatuksista, niin silti sä viihdyt myös siinä samaan aikaan. Eli ei tarvitse niin kuin olla koko ajan vakavissa vesissä, vaikka niin kuin ohjelmassa käsitellään tosi vakaviakin aiheita, muun muassa niin kuin vaikka apartheidia ja miten apartheid on vaikuttanut pornoon. Samaan aikaan, kun sitten jossain kohti mä puristelen jonkun isoja tissejä tai niin kuin auton takapenkillä harrastetaan seksiä tai mä katson jotain pieropornoa ja en pysty olemaan niin kuin nauramatta sille siinä. Tuo apartheid-porno kuulostaa erityisen mielenkiintoiselta. Jenkeissähän on tämä mandingo-perinne, mikä liittyy orjuuden aikaan, että jostain syystä fantasioidaan kulttuurissa sellaisista isomunaisista afroamerikkalaisista miehistä ja se on niin kuin orjuuden peruja. Tämä vain sivuhuomiona. Mainittakoon, että olemme Instagram-livessä tällä hetkellä, missä voitte nähdä Iinan ihastuttavan päähineen kanssa. Se on muuten vallankumouksenne myös. Kyllä, ja se, että miten tämä niin kuin mikki setupi ja kuulokkeet niin kuin on yhdistetty tähän. Hyvin sä vedät. Aina vähän tiellä. Nyt voitte niin kuin valita, että kuunteletteko vai katsotteko myös. Joo, eli Instan puolelle, jos haluatte myös nähdä tämän kuuluisan, mikä se sana on, onko se päähine, onko se panta, onko se... Just härpäke, rusetti. Härpäke. Mä olen vielä itse tehnyt tämän vanhasta häähunnosta. Ei ollut oma häähuntuni, vaan jo kirpparilta ostin jonkun morsiammen. Kova. Hei, sä kerroit tuossa äsken, millä tapaa sä haluat tässä sarjassa puhua pornosta ja millä tavalla sotkea sekä informatiivisuutta että viihdettä. Millä tavalla sun mielestä Suomessa pornosta puhutaan tai keskustellaanko siitä edes ylipäätään ja mikä siinä saattaisi olla puutteellista? No toi on tietenkin se yksi oleellinen syy, miksi mä aloin tekemään ohjelmaa. Eli mä jotenkin tajusin sen, että samaan aikaan kun me ehkä maailmaan yhteiskuntaan eniten pornoistunut kuin ikinä, niin silti me ei niin kuin puhuta pornosta niin silleen kunnolla ja analyyttisesti. Eli sä voit mennä vaikka johonkin internettiin ja siellä on sellaisia niin kuin seksivinkit tyyppisiä niin kuin läppiä ja tälleen, mutta niin kuin pornosta sellaista vähän analyyttisempää tai minkään niin kuin tason syvempää infoa tai se, että sä ylipäätään juttelisit sun kaverin tai kumppanin kanssa pornossa saati, että me käytäisiin jotain yhteiskunnallista keskustelua, niin mun mielestä sellaista ei vaan ole. Ja mun mielestä se on tavallaan vaarallista, koska silloin meillä on vaan jotain ennakkoluuloja, oletuksia, luuloja ylipäätään, eikä niin kuin tietoa ja jotenkin pureskeltuja ajatuksia jostain. Ja niin, jos mietitään, että meidän koko yhteiskunta perustuisi vain luuloille, niin musta se olisi aika niin kuin kuumottava niin kuin asia. Ja sitten varsinkin, kun puhutaan siitä, että seksuaalisuus on ylipäätään meissä jokaisessa läsnä jollain tavalla. Se on semmoinen meidän niin kuin ajava elinvoima. Ja sitten seksi ja seksuaalisuus, tai porno on media, joka pukee niin kuin seksin ja seksuaalisuuden johonkin muotoon. Niin sen takia sitten mun mielestä meidän pitäisi niin kuin puhua. Se on, joo. Totta, siis pornohan on internetti täynnä, se on hyvin merkittävä ilmiö, joka kuitenkin elää vähän niin kuin aluskasvillisuuden seassa. Jos me ajatellaan viimeistä 100 vuotta, niin nehän on ollut tasa-arvon teknologia ja pornon vuosisata. Mm. Se on niin merkittävästi noussut sieltä tavallaan keskeltä tyhjyyttä ja länsimäistä kulttuuria on hirveän vaikea ajatella nykyään ilman pornoa.
On jo aikakin puhua siitä. Nimenomaan, ja tota, pornossahan tietenkin, pornohan on itsessään esim. Aina edistänyt myös teknologiaa ja kaikkia uusimpia innovaatioita. Jos ajatellaan, miten vaikka virtuaalinen todellisuus on ollut sellainen, niin kuin, no se nyt on itse asiassa ollut jo pidemmän aikaa läsnä, mutta niin kuin ehkä breikannut nyt viimeistään tavallaan tässä muutaman vuoden aikana. Ja porno on ollut esimerkiksi siinä yksi niin kuin suurimpia teollisuuden aloja, jotka on edistänyt ja puskenut sitäkin kehitystä läpi. Ja pornollahan on historia myös tässä legendaarisessa videokasettitaistelussa 80-luvun alussa, kun oli VHS ja sitten kilpaileva järjestelmä, joka oli joku Betamax tai joku vastaava. Niin sitten tämä Betamaxin omistajatahot oli jollain tavalla vähän nuhteellisempia ja konservatiivisempia. Ne sanoi, että aikuisviihde törkyä ei meidän formaatille oteta. No VHS sitten sanoi, että tervetuloa vaan, ja me tiedetään, kumpi niistä sitten voitti koko tämän maailman herruuden pornon avittamana. Joo, mä vähän tohon liittyen just mietin samaa, kun jollain just noilla VR niin kun lafkoilla vähän samaa, siis niillä, jotka omistaa näitä niin kun laseja. Mm-hmm. Ja jos sieltä joku niistä sanoo, että me ei muuten sitten hyväksytä pornoa näiden läpi, niin mä just siinä kelasin heti, niin kun, että no tyhmät, että tavallaan niin kun, te menetätte suuren osan niin kun bisneksestä tavallaan tossa, ja voi olla, että se jopa niin kun kusee teidän koko bisneksen. Palataan vielä tuohon VR-pornoon, joka on varmasti yksi pornon merkittävistä tulevaisuuden lajityypeistä. Kysyn aluksi vielä, jos mietitään näitä lähtökohtia, mistä tätä sarjaa lähdettiin tekemään ja missä ylipäätään mennään suhteessamme pornoon tai siinä, miten me sitä käsitellään, niin liittyykö siihen vielä vuonna 2018 Suomessa joku semmoinen voimakas stigma tai joku tämmöinen häpeään? Ollaanko me jo siinä pisteessä, että voi sanoa sille ääneen, että me kaikki lainausmerkeissä katsotaan pornoa, vai onko sekin vielä vähän silleen, että sitä tykätään peitellä tai se on vaikea aihe? No kyllä mun mielestä se, että jos se eka myös reaktio helposti niin kuin seksistä puhumiseen, runkkaamisesta puhumiseen, pornosta puhumiseen on vähän semmoinen hiittely, niin kyllä niin mun mielestä siinä nauraamisessa hiittelyssä ei sinänsä ole mitään niin kuin pahaa, itsekin repeilen siinä vaikka ohjelmassa vaikka kuinka, mutta tavallaan jos se on tavallaan vaan se taso tai se reaktio, mihin me päästään, niin mun mielestä siihen liittyy sen just sitä häpeää tavallaan tai sellaista niin kuin noloutta jollain tasolla. Ja sitten se, että mun ohjelmahan on nimeltään Ina sydän porno, joten tästä voi päätellä ehkä se, että se mun lähestymistapa on siis positiivinen ylipäätään koko aiheeseen. Niin kuin se on seksipositiivinen ohjelma ja pornopositiivinen ohjelma. Ja mun mielestä yleisesti pornoalana kautta maailman on siis todella stigmatisoitu teollisuuden ala, ja monella on sitten sellaisia luuloja just, että se vaan pornossa vaan vaikka alistetaan naisia ja siellä on niinku kaikki päin hornaa vaan täynnä jotain ihmiskauppaa ja niinku tällaista ja tosi epätasa-arvoinen ala ja näin. Vaikka itse asiassa, joo, kyllä nämä niinku shititkin asiat liittyy siihen alaan, mutta niin ne liittyy kaikkiin muihinkin teollisuuden aloihin. Niin ne liittyy teknologiateollisuuteen, vaateteollisuuteen, ruokateollisuuteen, koska me eletään maailmassa, joka itsessään on vielä vähän kämänen, jolloin totta kai se heijastuu ihan sama, mitä täällä tehdään. Mutta niin kuin se, että mä oon halunnut tuoda esille niitä esimerkiksi tekijöitä, joille pornon tekeminen on siis intohimo. Ja mun mielestä, kun me kuunnellaan pornon tekijöitä, jotka on tehnyt todella niin kuin mittavia uria tai niin kuin vaikka aloittanut alalla, mutta siis omasta tahdostaan, intohimostaan, halustaan, niin sieltä löytyy tosi paljon viisautta, koska ne ihmiset joutuu kuitenkin elämään yhteiskunnassa, jossa ne on aikamoisia niin kuin tabujen rikkoja. Eihän niin kuin siis sellainen, niin kuin, eihän, että sä oot pornonäyttelijä tai vaikka minkä tason seksityöntekijä, niin edelleenkään ole missään yhteiskunnassa sellainen niin kuin NS-ylpeyden aihe, että jokainen hyväksyisi sen ja olisi silleen, että hei, cool. Vaikka tietenkin pornotähdillä on törkeästi faneja, mutta jopa ne fanitkin voi olla silleen, että no en minä nyt sentään, tai minä haluaisin, että minun vaimoni tai tyttäreni tai mieheni tai pappani tuollaista tekisi. Yksi sellainen pohjavirtaus, mikä pornoon edelleen liittyy, nyt tämä kääntyi väärinpäin, mun piti kuvaa Iinaa. Noin, sori, mä oon Instagramissa sama aika. Niin on semmoinen misogynia, siellä on vähän semmoista naisvihamielistä pohjavirettä edelleen olemassa. Me voitaisiin seuraavan tauon jälkeen keskustella, että miten me puhdistetaan porno näistä elementeistä, koska pornostahan me emme halua päästä edes eroon. Työbland Venner. Radio Helsinki. Jatkamme keskustelua pornosta Iina Mikkolan kanssa, jolta on tulossa Subilta Iina sydän porno-ohjelma. Alkaa tässä kuussa. Ennen katkoa päästiin hiukan pohjustamaan seuraavaa kysymystä, joka liittyy siihen, että vaikka pornossa on positiivisia puolia, siinä on myös negatiivisia puolia. Siinä on vähän semmoista jonkin sortin naisvihaa myös nähtävissä, ainakin historiallisesti siinä pohjavireessä. Niin miten pääsemme eroon siitä, että saisimme ikään kuin sellaisen pornon, jota ihmiset voisivat kuluttaa ilman
syyllisyyttä siitä, että kytkeytyvät johonkin sellaiseen maailmaan, missä hyväksikäytetään tai alistetaan naisia? No mun vastaus tämä on itse asiassa aika yksinkertainen, että siinä vaiheessa, kun meidän koko maailmasta on poistettu niin kun epätasa-arvo ja vaikka ihmiskauppa, niin siinä vaiheessa. Eli tavallaan sinänsä... Niin kun... Osaatko sanoa päivämäärää? Eli ei no, koskaan. En kyllä, mutta, mutta siis mä oon kyllä idealisti ja uskon parempaa, jos katsomme ihmiskunnan kehitystä, niin vaikka me kuinka täällä mustia maalaillaan, niin parempaan suuntaan tässä ollaan koko ajan menty. Ei ollut meillä naisilla vaikka niin kun sellaisia perusasioita, kuten äänioikeus ja näin ikäästi, niin kaikkihan on mennyt siis parempaan suuntaan koko ajan, joten mä uskon todellakin sellaiseen. Ja itse asiassa, jos ajatellaan, että porno on ollut edelläkävijä monessa asiassa, niin voisi se olla tässäkin hieno suunnannäyttäjä ja edelläkävijä. Ja niin myös onkin, että itse asiassa, jos nyt verrataan moniin muihin aloihin, niin pornoala on ollut yksi kuitenkin sellaisia aloja, jossa naiset on voinut tehdä enemmän massia samasta duunista kuin miehet. Ja tätä ei voi sanoa monelta muulta alalta, että siinä niin kuin tavallaan slap in the face tavallaan sellaiselle läpi paljon, että kelataan, että se on vaan sitä alistamista. Myös moni isoja niin kuin studioita pyörittää nimenomaan naiset. Ja jos sitten puhutaan sellaisesta tietenkin tuoreimmasta yhdestä pornomuodosta, vaikka webcam-porno, niin siinä nainen voi ottaa tuotantokoneiston täysin yksin itse haltuun sitä ja hallinnoi kukaan toinen nainen tai kukaan toinen mies. Et sinänsä siellä on aika paljon tällaista. Ja sitten on myös tietenkin niin kuin feminististä pornoa, mikä ei siis tarkoita niin kuin sitä, mikä monella saattaa tulla mieleen, että siellä on sitten joku nainen, joka pamputtaa dildolla perseellä se jotain jäpää, vaan feministinen porno, niin kun, sekin tietenkin yhtä lailla kuin feminismi voi tarkoittaa niin kuin nyansseineen eri asioita, niin myös feministinen porno voi tarkoittaa sitä, mutta sillä tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että just kaikki saa reilun korvauksen, kaikki suostuu siihen niin kuin miten haluaa, ja että siinä kuvastossa ei tavallaan ylläpidetä minkäänlaisia niin kuin sortavia valtarakenteita. Perinteet ei aina päädy samaan paikkaan. Niin, ja sitten tavallaan se, että mut periaatteessa siinä pornon sisällä voi tapahtua ihan mitä tahansa, mutta kunhan se on tehty niin kuin tavallaan, että kaikki siihen suostuu ja kunnioittavasti, ja just sen huomaa ehkä siitä niinku kuvaustyylistä. Mutta porno on myös, kun se mistä ehkä pornoa myös saadaan kritisoida, tai moni nainen esimerkiksi voi kelaa, että no miksi tämä on tätä, että aina vaan mällit lentää naamalla ja aina tässä vaan kuvataan tätä naista, mies on ehkä vaikka semmoinen propsi vähän niin kuin, että penis sieltä vaan tulee. Eli vaikka se nainen on siinä pääosassa, niin tavallaan se pääosassa oleminen välillä onkin jopa käänteisesti vähän just läppä, koska sitä miestä ei siinä näytä. Mutta tämä on siis myös muuttunut. Tämä on siis tavallaan yksi stereotypia, mitä ei sinänsä kannata toistella ja pitää yllä, koska se, että kun naiset on alkanut kuluttaa enemmän pornoa, niin myös pornon tekijät on alkaneet muuttaa tapansa kuvata pornoa. Tästä esimerkiksi siinä tuossa Meitsin sarjassa keskustellaan tuossa jaksossa 3 tällaisen Lexington Steel-nimisen pitkän linjan pornotähden kanssa, jolla siis nimenomaan on tämä aiemmin mainittu iso musta muna. Ja hänen kanssa puhutaan myös näistä Kamshat-kuvastosta, mutta nimenomaan hän puhuu siitä, että sitä laukkutippu, niin muutettu siis aivan sikana sitä tapaa kuvata pornoa. Eli miestä näytetään esimerkiksi tässä mainstream-pornossa enemmän hänen kehoaan myös. Miten sä näet, kun katsotaan historiallisesti pornon esimarssi ja naisten emansipaatio on tapahtunut samoihin aikoihin? Mä oon itse nähnyt, että porno on ollut yksi voima, joka on tuonut semmoista tietynlaista liikkumavaraa naisen seksuaalisuuteen sillä tavalla, että jos vastakohtana on se, että pistetään kaapu päälle ja silmät saa näkyä, mutta muuten tulee keppiä. Niin sitten yhtäkkiä sulla on mahdollisuus näyttää paljasta pintaa, ja se ei jollain tavalla ole ennenkuulumatonta tai skandaalinomasta. Niin näetkö sen emansipaatiopotentiaalia, ja voisiko sitä vielä jotenkin valjastaa paremmin tämän asian käyttöön? No siis totta kai, koska kyllähän siis tasa-arvo on kiinni tai kytköksissä tosi paljon siihen, että kuinka vaikka vapaasti me voidaan olla seksuaalisia niin kuin, ja kaikki eri niin kuin sukupuolet, mitä meillä tässä maailmassa edes on, kaikki eri seksuaaliset suuntautumiset. Ja se, että vaikka niin sallitaan ylipäätään porno, niin on jo yksi etappi siinä, että me hyväksytään nimenomaan tämä median muoto, joka liittyy näihin. Eli todellakin on kytköksissä siihen, ja just se, että me aletaan hyväksyä sitä niin kuin, ammattina ja naisen ammattina. Eli mentäs lähemmäs sitä pistettä, että me ei niin kuin katsota alaspäin sitä. Ohjelman esittelyssä kerrottiin, että vaikka sä oot rohkea henkilö ja
pornon iloinen harrastaja, kuten me muutkin, niin säkin huomasit punastelevasi joissain kohti ehkä kuvauksia tai tätä tekoprosessia. Mitkä ne sua itse asiassa hätkähdyttäneet tai ei nyt ehkä vaivaannuttaneet, mutta semmoiset jännät hetket oli tai mihin, millaisiin juttuihin sä törmäsit? Se ehkä just kun mä teen niin paljon taustatyötä ja katson niin paljon niin kuin keskivertoa enemmän pornoa ennen niin kuin sit ohjelman kuvauksia, niin sit se ehkä mun suurin nolostelu oli kyllä hävinnyt, mutta se ne hetket, kun ehkä se, että mä mun usein, miten teki vaan meidän sanoi, että what the fuck, että niin kuin, missä mä oon, mitä mä täällä tein, ja niin kuin, sinänsä hämmentynyt nimenomaan. Oikeastaan ehkä aina, kun oli niin kuin itse pornokuvauksissa, koska jos nyt mietitään ihan tällaisia meitä niin kuin perustallaajia, niin me ollaan joko, niin kuin, että me runkkaillaan tai harrastetaan seksiä, yleensä ehkä vaan yhden ihmisen kanssa, jos nyt yhteiskunnan silmeissä villiksi mennään, niin jopa kolmistaan tai sitten ollaan jossain orgioissa. Mutta tavallaan, että sä et niin kuin pääse näkemään vierestä, kun jotkut hässiä ja niin kuin katsoa sitä livenä, niin oikeastaan aina, kun mä olin niissä kuvauksissa ja ehkä esimerkiksi sellaisessa tilanteessa, kun Brasiliassa tällainen ihana pariskunta kuvaa niin kuin monenlaista pornoa, niin kuin webcam-pornoa, Snapchattiin kaikkea, bla bla, niin siinä kuvassa on sitä video autossa, auton takapenkillä just, ja mä oon siinä niin kuin etupenkillä. Ja se auto heiluu, ja mä haistan sen seksin myös. Niin sit siinä mä olin niin kuin silleen, että tää on niin random, että mitä helkkaria. Feromonit leijuu ilmassa, niin, ja saat siinä shotgunin paikalla ja takapenkillä pannaa. Mä jotenkin niin kuin, mä näen tämän kauhistuttavan tilanteen. Sitten tulee varmaan aika hyvää TV-sisältöä. Kyllä, se on mahtava. Se on siellä tämän nelosjaksossa kun Brasiliassa kun ollaan. Ja sitten niin se siinä vielä, että sä niinku samaan aikaan oot jossain tavallaan intiimissä tilanteessa, joka ei kuitenkaan sit ole yhtään intiimi. Koska niin, jännä ristiriita. Niin, se on niinku suunniteltu ja siinä kuvataan sitä niinku pornoa. Ja just en mä ikinä nähnyt vaikka niinku kun sellaista siinä ihan ekassa jaksossa nähdään tämmöinen niin kuin lesbopornokohtaus, jossa on niin kuin neljä muijaa samaan aikaan. En mäkin niin kuin livenä katsonut, kun neljä muijaa nuolee niin kuin pillujaan. Ja sitten, kaksi homomiestä, sellaista niin kuin tosi hottista homomiestä, oikein niin kuin miestä, niin hässii toisiaan. Niin mä olisin, että tämä on nyt eka kokemus, kun näen, kun niin kuin penis menee perseeseen niin kuin livenä. Miten kyllä ne ihmiset, puhuitko sä siitä, mä oon aina miettinyt, miten ne voi keskittyä siihen seksiaktiin tässä kummallisessa tilanteessa, että siinä vieressä tuijottaa joku paikallinen Nina Mikkola? No ne on kuitenkin ammattilaisia tehnyt niin sitä usein, että tavallaan sehän tietenkin pitää muistaa, että porno, niin kun, vaikka jos ei puhuta amatööripornosta, vaan puhutaan tällaista niin kun ammattimaisesta pornosta, niin se on kuitenkin niin kun rakennettu, näytelty tilanne. Se ei tarkoita, etteikö siinä niin kun voidaan nauttia, mutta ne on kuitenkin silleen, että siinä on aika useat cut ja niin kun otetaan uusiksi asioita. Ne kestää aika pitkään ne kuvaukset, ottaako sitä vaikka 5 tuntia niin kun sen yhden lyhyen kuvauksen, niin kyllä siinä tavallaan se ammattilainen asennoituu siihen niin. Mutta totta kai, esimerkiksi vaikka monissa kuvauksissa oli jotkut, jotka oli tehnyt pidempään, jotkut, jotka ei, niin kyllä se eron huomasi myös heti, että kumpi on ammattilainen vai ei. Mutta yhtä laillahan se on, kun sä oot niin kuin mikä tahansa fiktioelokuvan näyttelijä, niin kyllähän siinäkin pitää jo vaan skarpata, kun sua töllää joku 1 000 000 ihmistä. Mutta totta kai tässä, kun sä vielä hässit. Niin, se laittaa vähän niin eri vaatimuksia. Niin, ja sitten tietenkin tämä on myös ehkä niin kuin ne, ketkä on ihmiset, jotka omistaa peniksen, niin siinä on vähän eri niin kuin ehkä kuumotus saada se ylös, se penis. Niin näit se muuten mitään, Viagraa vissiin käytetään nyt vähän niin kuin säännönmukaisesti, mutta sitten on myös vähän hardcorempia keinoja, joilla stondissa saadaan varmistettua. Näit sä siitä vihjeitä, tai puhuttiinko siitä avoimesti? No, sekin, toi niin kuin tai Viagran käyttö, niin sekin on semmoinen, että on myös niin kuin pornotalo, jotka ei siis nimenomaan halua käyttää noita linjauksen, että he ei käytä. Esimerkiksi mä olin yksi, vaikka ne homopornokuvaukset oli silleen, että on tosi tarkkoja siitä, että ne ei käytä mitään. Okay. Sitten vaikka tämä Lexington Steel, josta aiemmin mainitsin, niin hän puhui muun muassa siitä, että silloin kun yhteiskunnassa alkoi lisääntyä erektiolääkkeiden käyttö, niin se tavallaan myös tuli sit sinne pornoonkin. Ja se on tavallaan just aiheuttanut sit sen, sinänsä voisi ajatella ehkä negatiivisen puolen, että sitten se tekee myös sen, että siellä on vaan niinku tosi iso munasia jäbeillä seisoo aina tyyppisesti. Eikä se on niinku tavallaan sit se realistisuus niinku tosi maailmasta. Mutta ei sen toisaalta pidäkään, porno on kuitenkin fantasia. Tässä on sama tema
problematiikka, kun naisten lehdissä, joita kritisoidaan siitä, että ne luovat fantasiamaailman kaltaisen toiseuden, missä kaikki on mallilla ja kodit on täydellisiä. Siellä ei ole eilisen päivän tiskejä pöydällä ja sitten sanotaan, että tämä on väärin. Mutta jollain tavalla, eikö meillä ole paikka kulttuurissa nimenomaan tällaisille ei-todellisille toiseuksille, jotka ilmentää jotain sellaista, mitä ei tarvitse ottaa ihan vakavissaan. Ihmisen ei kannata mennä ottamaan esimerkiksi seksiniksejä suoraan hardcore-pornosta. Parisuhde voi olla vähän erilainen livenä niin kuin oikeassa elämässä. Mutta eihän se niin kuin argumentti ole kauhean kestävällä pohjalla, että meidän pitäisi jotenkin kieltää tämä naistenlehtitodellisuus tai pornotodellisuus siksi, että se ei ole todellinen todellisuus. Niin ei, koska jos johonkin, niin seksiin liittyy fantasiat. Ja ne on ne, niin kuin, mitkä pitää olla sallittuja ja meidän pitää saada niin kuin pystyä toteuttamaan niitä niin kuin vaikka sen pornon kautta. Että se on just se mahtava leikkikenttä, että pornosta sä voit löytää niin kuin mitä tahansa fantasioita sieltä niin kuin sisältä ja saada sen tyydytyksen sitä kautta tai löytää uusia asioita. Ja sitten myös se, että jos puhutaan sitä, että jos kritisoidaan jotenkin sitä, että niin kuin se porno ei ole niin aitoa, silleen, että no ei, niin ei sen pidäkään olla. Löytyy myös sitä NS-aitoa pornoa, että amatööriporno on vaikka yksi isoimpia niin kuin skenejä. Sitten on feikattu amatööripornoa. Kyllä, eli kyllä. Simuloitu amatööripornoa, jolla niin kuin myydään autenttisuutta, joka ei sitten olekaan totta. Porno on siinä mielenkiintoinen, että siellä on varmaan kaikista asioista joku alakategoria. Kyllä, kyllä. Ja kyllähän siis ylipäätään, että vaikka olisi tosi tämmöinen niin kuin ammattimainen tuotanto, niin siinä voidaan pyrkiä lähelle sitä seksin aitoutta. Ja sitten voi olla, ja sitten on tavallaan erikseen ne extreme-näytellyt jutut. Mutta jos mä mietin vaikka itteeni, niin mä tykkään tavallaan aika kaikenlailla. Mä en itse esimerkiksi tykkää siis niin kuin sellaista tosi amatööripornosta. Mä haluan niin kuin tavallaan laadukkaasti tuotettua pornoa, että mua ei esimerkiksi haittaa se, niin kuin, että jos no, on vähän tykkään, näytelty. Mäkin tykkään katsoa toimintaelokuvaa, missä on tämä Cruisen Tomppa, eikä Möttösen Matti. Niin. Kaljavatsonen. Vaikka hänen hampaansa on vaan hieman liian valkoiset, niin kyllä ehkä kuitenkin sitten tämmöiseen klassiseen toimintaelokuvaan sopii se sellainen tietynlainen klassinen haamo. Ja jos mä nyt mietin vaikka siis nais- tai mieskuvaa niin kuin pornossa versus mainosmaailma, niin mä sanoisin, että porno on monipuolisempi. Jos sä menet nyt katsoa porno, niin ei se ole niin, että siellä on vaan blondeja silaritissejä, vaan siellä on niin kuin todella monenlaista niin kuin mimmiä ja jäbää. Mutta sitten kun sä edelleen katsot mainoskuvastoa kaduilla, niin se on aika yksipuolinen. Niin, se on aika outo mielikuva toi, mitä aina sanotaan, että siellä on vaan niitä blondeja, joilla bla bla, kun eihän se kyllä ole. Ei, ja se on niin. Siis monipuolistunut. Se oli ehkä joskus niin, mutta se on niin kuin monipuolistunut tässä. Totta kai edelleen toi on se meidän mielikuva. Ja se tulee just siitä, että ei välttämättä tiedä. Ja se vaan, kun sulla on joku mielikuva, niin se vaan jää nokottaa sun päähän, vaikka se ei välttämättä pidä just paikkaansa. Arvaa, mikä mua kyllä yhä ärsyttää, jos mä meen jollekin tällaiselle major porno-sivustolle hakemaan jotain. Siellä on se kategoria, jossa on joku naiset pitävät tästä tai suositellaan naisille. Niin se sisältöhän on kyllä usein vielä sitä, että siinä suudellaan tavallista pidempään siinä alussa. Ja se on sellaista, vähän sellaista lässyllään. Niin. Tai siis sellaista, niin ei se on ne tietyt, vaikka ehkä se perustuu johonkin tilastointiin, että naiset sitten enemmän klikkaavat niitä, mutta et siellä mä näen kyllä yhä vähän sellaista niin kuin kaavoihin kangistunutta mielikuvaa. Tämä ei ollut oikeastaan kysymys, tämä oli vaan tämmöinen kommentti. Ei, mutta totta kai, mutta siis toikin on taas heijastuma siitä niin kuin muusta niin yhteiskunnasta. On, niin jos on. Puhutaan, että vaikka hei, TV-sarjoissa, leffoissa niin kuin on nyt trendi se, että on niin kuin naisen näkökulma otettu huomioon. Sillä anteeksi, me ollaan niin kuin puolet tästä maailman väestöstä, että se on joku niin kuin trendi nyt, niin kuin, otetaan niin kuin naisenkin näkökulma huomioon, että ei kerrota vaan miesten tarinoita miesten suusta. Niin tuossa on vähän totta kai myös se, että kun myös on hyväksytympää ollut miehille katsoa pornoa, kuin naiselle. Naisen seksuaalisuus on ympäri maailman kiellettympää, niin kuin monella tapaa rajoitetumpaa. Niin sitten tavallaan, kun sä menet isolle tube-sivustolle, niin siellä on sitten se just se kategoria naisille, vaikka se on just niin absurdia lähtökohtaisesti, koska ei naiset yhtä lailla kuin miehet ja kaikki siltä väliltä, niin tykkää ihan mistä tahansa. Niinpä. Kaikki tykkää kääpiöporrosta. Sanonko tuo näin? Mä en tykkää siitä. Pikkuhiljaa kello alkaa lähentymään 10. Me aika kiittää Ina Mikkolaa todella mielenkiintoisesta keskustelusta. Siis tästähän olisi voinut jatkaa helposti koko aamun koko ajan. Koko päivän. Kerran vielä lopuksi. Ina Sydän porno alkaa Supilla keskiviikkona 21. helmikuuta kello 22. Siinä luvataan vastata kysymykseen, miten pornolla voi muuttaa maailmaa. Pystytkö sä tiivistämään sitä lyhyesti? Miten? No esimerkiksi anna mennä. No ihmisten asenteisiin siihen, miten sä suhtaudut omaan
ja muiden seksuaalisuuteen ja miten sä näet niin kuin itsesi ja muut, ehkä näin niin kuin lyhyesti sanottu, mutta etenkin sen mä haluan vielä sanoa jaksoista, että nämä kaikki jaksot on tosi erilaisia keskenään, että suosittelen niin kuin oikeasti katsoa jokaisen, koska ne on myös eri maista, eri kulttuureista ja tähän vaikuttamiseen pureutaan etenkin siinä niin kuin kolmannessa jaksossa ja se on niin kuin todella, todella mun mielestä vallankumouksellinen meininki siinä. Viimeinen kysymys, nähdäänkö vähän paljasta pintaa myös? No sitä kyllä nähdään ihan rutkasti. Hässimistä ja paljasta pintaa. Toimittaja Ina Mikkola, kiitos paljon vierailusta Radio Helsingin aamussa. Kiitoksia, kiitos. Ina. Hyvät runkkarit.